tuo kiekon alueelle. Rönkkönen kiekossa menettää kiekon pahaan paikkaan. 2-1 toiseen päätyyn. Sieltä tulee Kangasniemi ja pelaava Pohjasmäki välissä. Pelaamo ampuu KV:lle ensimmäisen kiinnityksen. Upea laukaus, aivan kamala möhläys, josta 2-1 toiseen päätyyn. Kaunis laukaus ja ensimmäinen kiinnitys Tampereelle. Rönkkönen sählää kiekon vastustajalle. Sieltä tulee Pelamo ja Kangasniemi. Kangasniemi passimiehenä syöttää Pelamolle, joka laittaa tämän pelin poikki ajoissa tässä jatkoerässä. Pelamolta komea kuti ja Tervo varmasti haluaisi tämän takaisin. Kerkesi mennä sekunteja, kun